Moi, mulla ei oikeesti oo koronaa. Tai ehkä on, koska oli aika kipeä olo. Mä vaan haluun, että joku katsoo mun Mario Maker 2 videota. Mutta joo, olin kipeä ja tuntui kuumeelta. Ja se oli vähän niin kuin anginassa ois, mutta toisaalta se meni alle vuorokaudessa ohi, et se ei varmaan ollut korona, mutta siitä saa hyvän title, hei. Tänään me hypätään tänne komppiin. Mun äänestä varmaan kuulee vieläkin, että mä olin 6 tuntia päivällä kipeä, mutta onneksi kun mä olen lapsi, mä söin lunta, vaikka kaikki kielsi, joten nyt mun immunisysteemi hoitaa niin kuin kirjaimellisesti minkä tahansa taudin niin kuin 15 minuutissa. Ja mun mielestä on tosi hyvä, että nää niin kuin Nintendon palvelut ei lagaa kuin aivan vitun helvetisti. Halo? Mä maksan tästä ehkä vaan 10 vuodessa. Mut silti Nintendo, come on, come on. 2020 ja gaming näyttää tältä. Noni. Oh. Mikä oli clear condition? Vittu, mä en tajunnut, että tässä on clear condition. Okei. Okay. Okei, Marjo. Joo, ainakaan me ei menetetty paljoa gamer points. Olisiko semmonen tavoite, että yritetään voittaa 1 matsi, koska... Oho, semmoset boostaukset tällä kertaa. Onko tässä clear condition? Ei oo. Mun syvin ongelma on se, että mä unohdan joka kerta katsoa, onko jossain tasossa clear condition. Joka kerta. Toivotaan, että tämä reitti oli oikea. Kohta tulee, että has won the stage. Noni. Aha, ja siellä ne vetää. Eli ei se nyt ihan täysin väärä voinut olla. Ja se oli hyvin, joo, asia on sit just näin. Ja ei harmita, onneksi. Paska, pippeli paska. Ei, me ei olla hyppäämässä sinne enää uudestaan. Aha, mutta me ollaan hyppäämässä siihen shelliin siinä. Se on asian juuri näin. Jaha, ja joku voitti. Ja mentiin takaisin 4 FPS-modeen. Jee! Very fun. Paskataso. Se varmaan raiskaa muuten teidän korvat, mä tajusin justiinsa. Noni, okei. Okay. Ootteko te valmiina? Nyt mä näytän, että kuinka vitun paska leveli tää. Mikä mä olin? Mä olin tuodette. Ok. Mä en yhtään tykkää tämmösistä niinku yppimisistä, varsinkin kun täällä on Mario boostaamassa mua. Ok. Ei. Nintendo. Milloin ne servut kuntoon, Nintendo? Milloin servut kuntoon? Niinku epäironisesti, milloin vittu servut kuntoon? Niin. Kiitos, kun joku osaa valtjumppaa mua paremmin, niin ne vaan auttaa mua täällä. Okei, tässä nämä tää taku on se, että menee vaan toiselta puolelta. Jos yrittää yppiä kummallakin puolella, niin se menee liian vaikeeksi. Mut toi tuodi taitaa... Ei! Kot Mari ottaa kiinni ja servu lagaa. Mitä? Nyt jos ground poundais, Ronald menis varmaan hermot. Ei! Me voitettiin 1, vaikka mä luulin, että mä oon ihan paska wall-jumppaan. Me voitettiin 1, eikä kukaan muu päässyt edes maaliin. Koska me ollaan epic gamer. Mä laitan me, koska mä voitin. Muuten mä oisin laittanut buu, koska se oli oikeastaan aika huono taso. Mä haluun vihreä, mä luingi. Se kuuluu mulle. Nyt rämpitetään alaspäin, niin me saadaan se heti, kun toitu menee. Kaikki muut tiestän takun myös. Miksi mä menin kirjaimellisesti eri paikkaan kuin kaikki... Vai onks niillä kaikilla vaan saman näkö? Okei.
Ei mitään, mä en vaan näe niitä muit. Ok. Ja tää on nyt siitä, että kuka on nopeiten perillä, joka ei ole näemmä minä. Tiedättekö te, sitä aina luulee olevansa semi-hyvä peleissä, jos se on multiplayeria. Sitten ne tuo sulle multiplayerin. Ja sit käy näin. Se oli oikeasti aika hyvä taso. Pitää antaa sille niinku liike, vaikka mä hävisinkin. Jos me kuvataan huomenna Growtopia-video Alisankaa, mitä tehdään Growtopias? Mä kysyin jo IGs, mut mä en avannut niitä vastauksia. Mun mielestä pelien pitäisi tiiäks lisää semmonen statsi, että kuinka pitkään sä oot odottanut jossain loading screenissä. Koska mä luulen, että mulla on TF2 kanssa ihan pitkä semmonen, koska mulla oli joskus semmonen paskakone, millä epäironisesti meni joku tunti, että mä pääsin peliin. Aha. Se on Sale toi putki tuolla oikealla. Toivotaan, että kukaan muu ei tajua sitä ennen mua, mutta koska me pelataan Mario Makeria ja muut ihmiset on niinku älykkäitä toisin kuin minä, niin todennäköisesti mä oon niinku ihan syystä tubettaja. Enkä esim. Datanomi. Jep, mä olin oikeassa. Ja nyt me kaikki tiedetään sitten. Ja siinä on maali. Miten meidän kuulus mennä kaikista noista boosta läpi? Aha, siellä on povei ylhäällä. Meidän pitää saada semmonen povi. Ok. Mut toi tuodi varmaan kerkee tekeen sen, koska se sai sen lentopaska. Tuolla on tommonen. Moi tuod. Täälläkin on Yoshi. Mitä tuo oli toi taso? Jee, pulis. Saattoi olla, että tuo oli virhe. Saattoi olla, että ei ollut. Tää on varmaan mun väitelemppake. Pelityyli. Voi vittu. Aha, mä unohdin, että mä oon Luigi. Joo. Ja ne kaikki olettaa, että mä painan tätä. No, vittu, olkaa hyvä. Tässä ei niinku pitäisi tippua tonne veteen, muuten ei pääse eteenpäin. Ja noi voittaa, koska mä tein niille hyvin. Mä tein niille hyvän jutun. Hui, hui, hei, nyt. Noni! Rip Mario. Vituttais muakin. No ainakaan me ei ole päästy, tai ne ei ole päästy niinku epäironisesti juuri ollenkaan eteenpäin. Tää on ihan perseestä tämmöset. Noi, sit vika. Haista vittu tuori. Tää on oikee. Noni. Hyppä. Ja toinen voitto. Me ollaan gamer. Toi epäironisesti me vaan varastettiin Marjolta voitto. Mario auttoi mut voittoon, ja sit mä varastin muilta voito. Sillä ei ole mitään merkitystä, kuka on paras. Kunhan sä oot viimeinen, joka yppää sen pään päälle, jolla on se vitun avain. Tai clear condition. Mun mielestä toi koronatilanne on vitun naurettavaa, koska täällä oli niinku ekat koronatapaukset Valkeakoskella. Tuolla jossain perseessä, eri puolella koskee, kun minä asun. Ja nyt on jo kaikki koulut suljettu, ja koulut peruttu, ja noin ei. Se, joo, mä en oo hyvä näiden pommien kaa. Ja sitten jokainen kauppa on tyhjennetty, ihan niinku vessapaperi olisi loppumassa. Tän on, onhan se nyt niinku teknisesti ottaen koulusta loppu, tai kaupasta loppu, mut kyllä se tulee niinku pian lisää. Ja ilmeisesti jotkut epäironisesti osti sitä vessapaperia,
sitä varten, että ne olisi myynyt sitä eteenpäin. Mitä tää taso on perseestä? Ollaanko me osuttu siihen kertaakaan? Voitteko nyt jo tappaa se? Noni. Meitsi kuoli, mutta mä sain... Ja nyt ne ottaa ne palkinnot siitä, että mä... Minä tapoin sen Bowserin, mutta ne sitten niin kuin varasti sen vittun avaimen. Mutta ei siinä. Kukaan ei kato Mario Makeria, eli lisää Mario Makeria ei ole varmaan tulossa.